Tervetuloa Pommihenkaan maatilalle. Tai oikeastaan tässä tapauksessa tervetuloa Pommihenkaan metsään. Nimittäin kuten näette, niin tuolla takana moto painaa meidän metsistä energiapuuta ja tukkia sitten nurin. Voitte kuvitella, että totta kai kun tehdään metsäkaupat ja tehdään maatilakaupat, niin siinä jonkin verran joudutaan hommaamaan sitä rahaa ensin omasta maasta ja tässäkin tapauksessa myös sitten omasta metsästä. Tammikuussa 2024 maatilan oston yhteydessä tein mittavat metsäkaupat Laanian kanssa. 200 hehtaarin metsäalasta 50 meni harvennukseen eli energiapuuksi ja noin 20 päätehakkuuseen. Tämä tarkoitti lähes 8000 kiintokuution verran hakattua puuta. Metsätyöt alkoivat heti kättelyn jälkeen tammikuussa ja olisikin määrä kestää kesäkuulle saakka. Rahallinen arvo kaupalla oli noin vajaa 300 000 euroa. Kone on Komatsu 901.5, eli on tämmönen niin sanotusti pyöreähyttinen ensimmäisiä malleja. Ja vuosimalli 2016. Tää on mulla ollut nyt niin kun kohta 3 vuotta käytettynä on ostanut. Puhutaan harvennuskoneesta, eli Komatsun pienemmän pään koneita. Koneita painaa 18,5 tonnia suunnilleen ja pääsääntöisesti harvennuksia tehdään. Koura on C93 ja se on niinku kans niin sanottu yleiskoura, mutta sieltä pienemmästä päästä, että soveltuu harvennuksille, mutta että on siellä ekan leimikolla taisin kaataa, oliko 3,4 mottia oli suurin puu, minkä kaadoin, että menee sit isommatkin, mutta vähän tietysti teettää enempi töitä. Paljon tämmöiseen suunnilleen voisi olla ostohintaa? En ole uutta päässyt ostamaan, mutta joskus jonkun tarjouksen on nähnyt, niin olisiko se ollut jossain jonkun matkaa yli 500 000 euron. Että että mä oon ostanut näitä aina käytettynä, tietysti kun yksin ajaa ja näin yhden koneen yritys, niin koettanut sitten hyväkuntoisia käytettyjä hommailla. Niin. No nyt sitten sain kutsun myös tuonne kabiiniin. Mennään katselemaan, että kuinka noi joystickit toimii ja ylipäänsä miten tää ohjaaminen tapahtuu täältä kabiinista. Mennään katselemaan Juuso oikein yhdessä. Noin, peremmälle vaan. No niin, täällä on tämmönen oikein, vois sanoa, että pelkääjän tuoli. Vai onko se kartturin tuoli takana täällä? No, katsotaan kohta pelottaako vai luetko karttaa. Joo, nimenomaan. Täällä lähtee napista painamaan. Yes. Noin, sieltä lähti vehkeet tulille ja sitten siitä. Noniin. Sitten kuitataan kuski paikalle ja rappuset nousee sieltä ja niin joo. Rock and roll. Ja nappuloitahan on niin kuin näkyy, en ole laskenut ikinä montako niitä on, mutta nämä on kaikki nelitoimisia ja niitä on täällä kahvan takapuolella kanssa sitten. Ja näissä on ja ne saa ohjelmoitua tuolta ihan käytännössä minkä tahansa toiminnon mille tahansa napille. Niin just. Täällähän on ihan perus Windows-pohjainen normi Windows tietokone, että sieltä löytyy kaikki. On nettiyhteydet ja yksi mikä on nykyisin helppo kun työmaalle mennään, niin sittenhän meillä näkyy täällä kartta missä ollaan menossa. Näkyy työmaa, mitä tehdään, missä ollaan menty. Sininen viiva piirtää meille missä on oltu ja tuossa vähän siitä suuruusluokasta tässä ei näy kuin murto-osa työmaasta, mutta että täällä on jo tehty aika paljon. Sitten lähdetään. Komatsu on siinä mielessä kiva, tää on niin kuin autolle, eli tää pitää tän hytin ja nosturin on samalla jalustalla, nosturi ja hytti. Eli silloin kun me käännellään, niin meillä näkyy tuo koura koko ajan tossa. Me ei tarvi
kääntää niin paljon päätä. Ja sitten tässä on se, että mennään mäkisessä maastossa, niin tämähän kallistuu. Koppi tilttaa itsessään eri asentoon, aika siisti. Sitten se pitää sen, paitsi täällä on automaatilla, niin se pitää sen vaateris koko ajan, kun täällä ajetaan. Siitä napattiin puu kiinni. Sitten lähdetään karsimaan. Joo. Tehdään parrua tai rankaa ja parrua pääosin. Tukkii tuo eritettävä laatu, niin sitten otetaan ensin ranka, kun siellä oli mutka, ja sitten eritetty. Se tässä on kuljettajan tehtävänä katsoa sitten, että laatu riittää, jos tehdään jotain muuta kuin rankkaa. Sieltä taas uutta puuta kiinni ja joo. Äkkiä sahaa kyllä poikki. Joo. Ja nyt on justiin eilen ruvettu käyttää kantokäsittelyä, eli juurikäyvän torjuntaa, eli näkyykö tuolla, kun toi menee toi kanto siniseksi. Joo. Eli käytännössä kun se kaatosahaus tehdään, niin tuolta tulee tuo sininen aine tuolta laikosta. Se on, näköjään, joo, niin onkin. Se on kantoureaa tai harmaa auravakka-sientä käytetään, eli rotstoppia tai ureaa. Niin, semmonen torjunta-aine. Joo. Se estää juurikäävän leviämisen. Aika hieno. Sieltä taas uudestaan puusta kiinni ja sitten saman tien poikki ja tee muuta kuin karsinta. Sulla mittari näyttää aina paksuudet tässä. Joo. Siellä näkyy nyt läpimitta, mikä on tuossa karsimaterilla ja sitten syötetty pituus. Just näin. Puulaji valitaan täältä. Sitten vapautetaan tuolta tiltti ja sahataan se poikki. Aika näppärästi kyllä tämmönen kulkee täällä. No, sitten tulee parru, niin sitten sinne tulee värimerkki tonne. Kun on parruja, niin ne saa sitten eriteltyä siitä. Niin kyllä. Tuossa näkyy sitten, kun se on se ajomies tietää, että näitä eri pinoa, koska ne on niin kuin parruja, ne menee eri käyttöön. Noin. Kauan suunnilleen kestää opetella tämmönen niin sanottu puukaatu. Eli jos puhutaan siitä, että lähdetään opettelemaan ihan alusta asti, niin kuinka monta viikkoa, kuukautta kestää opiskella, että pystyy päästään miehen yksinään mettään? No kyllä siinä jonkun tovi menee. Mitähän mä heittäisin? Heittäisin, että olisi joku. Jos ihan tyhjiltään lähtee, niin kyllä siinä nyt varmaan voi mennä. Nyt heitit kyllä pahan, en osaa sanoa kyllä, mikä voisi olla sellainen aikamäärä. Itse mä oon käynyt aikanaan Jämsänkoskella ihan ammattikoulun. Mä oon metsäkoneen kuljettaja noin niin kuin ammattikoulun puolesta koulutukseltani kiinni. Niin just. Se kesti kolme vuotta, mutta siinä oli sitten tietysti metsäalan perustutkinto siinä samassa. Noin. Olipas siinä hauska käynti metsäkoneen puikoissa. Seuraavaksi meikäläinen poistuu takaisin tonne maatilan suunnalle ja lähdetään valmistautumaan kylvötöihin ja muihin vastaaviin maatilan hommiin. Jos tykkäsit tästä jaksosta, niin muista painaa videolle yläpeukkua, tilaa tää kanava ja nähdään taas ensi kerralla. Se on morjesta!